23番Kiira Korpisan, Finlando. Hyvää iltapäivää. Tervetuloa mukaan Yle Urheilun seurassa taitoluistelun maailmanmestaruuskilpailuihin. Japanin Tokioon naisten lyhytohjelmakilpailu on hyvässä vauhdissa ja me aloitamme lähetyksemme suomalaissuorituksella. Tämän nuoren naisen varmasti tunnette. Tamperelainen Kiira Korpi on kovasti luottavaisen oloinen viime vuoden MM-kisojen kymppi, tämän vuoden Euroopan mestaruuskilpailujen pronssinainen. Ja nyt siis hän avaa lähetyksemme naisten lyhytohjelmakilpailussa. Maaret Siromaa, valmentaja, vielä antoi viimeiset ohjeet. Susanna Haarala, toinen valmentaja. Ja tässä vieressänikin taitoluisteluvalmentaja, eli lähetyksemme asiantuntija Anu-Liisa Uotila. Ja muistutamme mieliimme tämän lyhytohjelman sisällön: 8 vaadittua liikettä, joista 3 hyppyelementtiä, 3 piruettia ja liuku- ja askelsarja. Kaikilla oma vaikeusarvonsa ja niistä tulee suoriutua mielellään virheettä. Kiira aloittaa hyppy-yhdistelmällä. Kolmoisritti, kaksoistulppi. Ja sitten yhdistävistä askelista kolmoishyppy, flippi. Mutta harmi paikka tuo alastulo, hän kiertyy yli ja joutuu alastulokaadelta hypähtämään eteenpäin, selkeä virhe. Joka näkyy sitten laatupisteissä, kun tuomarit tätä suoritusta arvioivat. Pirueteissahan ovat nuo vaikeustasot 1–4. Tuo taivutuspiruetti oli mielestäni ainakin 3. tasoa. Ja nyt tulisikin kaikissa elementeissä pitää hyvää vaikeustasoa, tehdä kaikki puhtaasti. Liukusarja etenee näyttävästi, tuo 3 sekunnin sääntö kaikissa vaaka-osioissa. Jalat tulee pysyä vaaka-asennossa 3 sekuntia. Pieni horjahdus. Kyllä. Askelsarjassa Kiira on taitava. Nuo vaativat käänteet, vastakäänteet ja twisselit sujuvat häneltä kyllä minusta erittäin luovasti. Ja viimeinen hyppyelementeistä on kaksoisaksel. Oi, se jää kokonaan tekemättä ja se kyllä tarkoittaa sitä, että tuolta osin ropisee paljon pisteitä pois. Näytti ihan siltä, kun jää olisi ponnistuksen alla hiukan murtunut. Mitähän tuossa todellisuudessa tapahtui? Paino ei päässyt ollenkaan siirtymään tuonne terän etuosalle. Ponnistus jäi kokonaan kesken. Harmi. Todella harmi. Kiira luisteli Euroopan mestaruuskisoissa pronssimitalille. Silloin lyhytohjelmasta tulivat edelleen voimassa olevat ennätyspisteet 53,84. Tuosta jäädään nyt ja hiukan hartioiden kohautteluksi menee. Kiirahan on erittäin suosittu Japanissa. Sieltä löytyy paljon taitoluistelufaneja, jotka ovat ottaneet tämän vaalean suomalaisluistelijan omakseen, mutta heidän näkemyksensä ei tietysti nyt tässä kohtaa paljon paina, kun tuomarit tätä suoritusta arvioivat. Kyllä Kiiran kaikesta eleistä ja olemuksesta sen näkee, että jotakin ihmeellistä nyt tapahtui. Harmin paikka tuo. Hän on helpottanut ohjelmaansa. Tarkoitan tällä sitä, että hän on valinnut nuo varmat elementit tähän lyhytohjelmaan, joka on aivan oikein. Jätti tuon kolmoislutsin pois ja
palasi kolmoisrittiyhdistelmään, joka tässä sujuu hyvin tyylikkäästi ja erittäin varmasti. Flipissä hän kiertyy liian aikaisin tuohon rotaatioasentoon ja paino siirtyy liian ulos, ja joka taisi tulla jopa aiheuttaa vielä tuon... hiukan eteen Kyllä se, alas. no jaa, Aika en lähelle katsonut ainakin. juuri tuota terän asentoa siinä, ehkä näit huolellisemmin, mutta kyllä se muuten minusta täytti nuo 3 kierroksen vaatimukset. Kaikilta muilta osin piruetit, liukusarja, askelsarja olivat kyllä laadukasta, mutta tässä tuo ponnistuskaari ei edes liu loppuun saakka. Hän kiertyy ulos terän päältä ennen ponnistuksen loppuvaihetta, Eli joka kielisi ajoitusvirhe. siitä, että joko ajoitusvirhe tai sitten hänen teränsä on ajautunut johonkin piirtoon jään pinnassa. Hehän eivät päässeet tänne kilpailun jäälle. Se on totta. Suomen joukkue matkusti sen verran myöhään, että vasta 6 minuuttia oli kokemusta kilpajäästä, eli sen verryttelyn ajan, ja se on varmasti liian lyhyt aika, jos ihan Aksel on rehellisiä herkkä ollaan. hyppy. Tuo eteenpäin ponnistettava, ainoa eteenpäin ponnistettava hyppy on herkkä hyppy, ja siinä tuo jäätuntuma on todella tärkeä. Maaret Siromaa siinä oikealla valmentaja, Tarja Ristanen, Suomen joukkueen johtaja vasemmalla ja keskellä Kiira Korpi, joka pisteitä katselee. Osa-aluepisteet nousivat päälle 6, eli varsin hyvälle tasolle. Ei tuo pistemäärä missään tapauksessa mikään katastrofi ole. 49,63, 4 pistettä ennätyksestä, mikä tarkoittaa sitä, että jos tänään luistelu olisi mennyt virheettömästi, hän olisi ilman muuta tehnyt